hyvä. Eikö meillä ole ruuan? On täällä. Hyvä tappa lukemaan. Täytyy ottaa kuva siitä. No kyllä. Koko pöytä. Viinikin tuli. Ja. Pystyn kärkä. No niin, paljon tämä näyttää. Katoppas. Tää. No kato, Kalina. Paljonko se näyttää? 90 senttiä. Vain. Annas kun mä otan siitäkin kuvaa. Ja. Oho, käydäpäs vähän sitä asteikkoa. Meillä oli yli metrin, mutta laiha. Onko se 0,9? Joo. Perkele, tästä tulee kutonen. Oho. Se liikkuu vielä. Ei, helvetti. Mitä? Se oli vikaa paikassa se vittu. Jaa. Se on toisella puolella pitää. Minäkin. No Joo. Niin, nyt uudestaan. Toisella puolella pitää katsoa. Toista metrinenhän tää on, 1,15 kun. Joo. Eikö tossa on 1,10 Se on 1,10 m. Joo, meillä oli samanlainen, mutta 1,10 m. 6 kiloa. Joo, 1,10 m. Jaa. Eikä ne siinä ne kalat on myös, otettiin 2 kohoa ja matikka ja vielä pienempi hauki. Joo, meillä ei vielä kuhja. Meillä on kuhjista. Joo. Se olisi jo pitkässä siimassa vähän vielä. Me elämän. Se oli video ja sitten nyt minä otan kuva.